1.1.24 alkaen turvalipun käyttö tulee pakolliseksi Metsästäjäliiton metsästysampumakilpailuissa. Tässä on nyt ilma-aseen turvalippu, ja ilma-aseessa se tarkoittaa siimaa, jonka toisessa päässä on tällainen lippu tai merkki. Se pitää olla kirkkaan värinen ja ulottua piipun läpi niin, että toisesta päästä näkyy, että se on koko piipun mittainen. No, tämä on kaupallinen tuote, näitä voi tilata eräkontista, mutta nyt näytän, miten se voidaan tehdä itse. Tarvikkeet on tällainen 2,7-millinen trimmerin siima. Ja nämä kaikki osat pitää olla kirkkaan värisiä. Tämä on aika hyvä tämmöinen oranssi. Tehdään tähän solmu toiseen päähän. Ja sitten otetaan pala hyvää teippiä. Painetaan se tuohon teippiin ja sitten teipin päät vastakkain. Ja näin meillä on ilma-aseen turvalippu valmis. Vähän siistimmin voi sen tehdä niin, että taivuttaa valmiiksi tämän teipinpalan tämmöiselle lenkille. Että on siiman tuolta lenkistä läpi. Sitten varovasti painelee nämä teipinpalan päät kiinni. Näin. Laitetaan se vielä paikalle. Näin. Kaikki näkee, että ase on latautettu.